Oho. Tossa kävi pikkuonnettomuus, mutta joo. Tänään me pelataan Herobrine modia, siis From the Fog. Sitten tässä on muutamakin modi, esim. Tää nyt. Mä näen päivää, just nää jotain, en mä nyt osaa selittää. Ja me esitään yksi modi joka päivä. Ja mä en pysty lisää kauhumodeja, kun ei oo mitään hyviä kauhumodeja siinä toisia. Esim. From the Fog se musta äijä, en mä nyt muista se äijän nimi. Sitten ei oo myös Goatmanikää tai ei oo mitään sellaista, niin en mä pysty saatti ihan kaikki saamaan. Joten mä lisään jotain random modeja, niin mä lisään random modeja, niin joo. Tänään me yritetään varmaan tehdä koti ja sit varmaan vähän armoria, niin juomatauko. Diamantta nopea. Otetaan vähän kiveä. Otetaan tässä vähän kiveä. Tehdään uuni, siis furnace. Mun täytyy aktivoida se Herobrine modi jotenkin. Oota. Mun pitää jotenkin antaa cheatissa. Mun täytyy tehdä jotenkin funktion ja pitikö se olla config? Joo, nyt, noniin. Mä laitan vaan kaikki mahdollisimman vaikealle tai pelottavaa, niin. Tänään annetaan sille vaan control. Se nyt se hallitsee mun peliä. Joo. Joo. No niin, nyt vaan kai otetaan tuo vähän charcoalia. Mä haluan tehdä vähän tortseja, kun. No joo, mä haluan vaan tehdä tortseja, niin. Saa vähän valoa.
Niin muuta mä odotin yhden resurssipakin lataan, niin pieni tauko. No niin, takaisin. Tää on se torsimodi, tää on ihan mun ei tää on modi, resurssipakki. Tää on ihan mun resurssipakki. Kattokaa nyt miltä toi torssi näyttää, niin... En mä saa se sanoa. Se on niin kaunis, että mä en saa, ei tule edes sanoja edes päästä. Possui. Miksi ei ne oo silmiä? Miksi ei ne oo silmiä muuta? Onks tää jotain vikaa maybe? En mä tiedä, mut ihan sama. Mitä? Oh my god. Mä olen 2 hartsia. Mä en tiedä, että se voi noin paljon damagea sentään tehdä. Herranen aika. Joo. Mä unohdin siis tässä samaa kun mä editoin. Mä unohdin ihan kokonaan sanoa, että mä pidän pienen tauon. Ja sit mä unohdin myös ihan kokonaan laittaa se Herobrine-modin päälle. Mä unohdin laittaa se päälle sieltä. Mä unohdin laittaa se ihan kokonaan päältä. Mun piti ottaa se päälle. Äkkiä sitä ruokaa. Herranen aika se otti niin heukutista damagea. Et juu! Kiva! Mä vaan suuekki. Joo, sori, mä nyt vaan testaa toimiks tää zombiresurssipakki, kun... Missäs vie? Ai. Miksi tää on näin paljon eläimiä? Mikä tää on? Tää on joku Herobrine laittama joku struktuuri, tai siis joku, en mä tiedä. Zombi näyttää aika pelottavalta. Miksi noi skeletonitkin näyttää toutaa?
Miksi ne näyttää tuolta? No sentään se resurssipakki sentään toimisi. Sentään se toimisi. Oh my god, kato nyt. Mitä? Miks noi heijuu tommottiin? Miks noi creeperit heijuu tommottiin? Joo. Kyllä mä pystyn tähän. Minkä vaan sinne alas? Oh! Oh my god! Tää on jotain 1000! Oh my god, nyt mä juoksen. Oh my god, soi lähellä. Oh my god. Ei! Please, mä oon hei normi pelaaja vaan. Si. Heukutti. En mä voi näin huono pelaaja olla sentään. Ihan oikeesti. Miten heukutissa? Ihan oikeesti. Miksi noi creeperit näyttää niin oudolta? Moro. Se on siinä väärä. Ei, toi on toi Trident äijä. Se on se Trident. Eiku ei oo. Näytti vaan siltä. Onks toi Lapista? Heukuttina näyttää niin oudot noin. No siitä se toimii. Se on sitä ehkä se asia. Se toimii se resurssipakki. Eiks mun nyt aikaa ihan sitä gravea? Tai mun paikkaa? Onko se on täällä päin enemmän? Sinne taitaa olla tuo jossain. Oh my god! Sai vielä. Jep, tuo on mun gravy. Totta kai tää on niin vaikeeta. Mä en tiedä miten mut. Jollain tavalla, älkää nyt kiusatta mua. Kiusatko? Sain grave. No voimme ottaa sen koristeeksi, totta kai. Ei tuo skeletoni. Oh my god, mä en pysty sit hiilaamaan. Joo, mä voisin vaan ehkä nyt häipyä. Mä en pysty rupea hiilaa. Ei! Häivy. Häivy skeletoni. Totta kai tää on nipo mobei. Mä
Savua, siellä on joku juttu. Juttu. Joku juttu. Anna mulle ruokaa, please. Please. Oh, yes. Yes, ruokaa. Anna vaan lisää ruokaa, please. Mä haluan oh my god. Täytyy vaan ottaa nyt nää ruoat paistuu. I need to wait to this food to cook. I need food. I'm gonna die. En mä tiedä, mä puhun englantia, en mä tiedä miksi. Ei enää jäänyt. No mennään ne. Toivotaan, ettei. Juostavaa tosta miksi nuo skuidit näytti tuolta? Miksi tuo on joku lintu vaan sen päässä? Nää skeletonit on ihan hienon näköisiä, jos on tosi. Mikä tuo on? Siinä on vaan joku campfire. Random campfire ei tarkoita aina hyvää. Random campfire keskellä ei mitään, tarkoittaa vähän pahaa kuule. Ei kun sanoo tämmönen äijä vaan tämmönen päivä tajukse. Mikä tuo on? Totta kai! Olisiko se ruoka nyt tuossa? Kiitos. Minne se neljäs meni yhtäkkiä? Tohon. Coal-block! Come on, goes. Mikä toi on? Ketä on? Onko se joku hyötty asia vai mitä? Hei näet kopvuetteen. Miks mut tuli vaan jotenkin... Mut tuli vaan PvP. Mä voin näin vaan estää zombeista tuleva. Campfire. Kiitos. Voin ottaa charcoalia. Yksi leipä. Erittäin hyvä. Erittäin hyvä. Voin mennä campfiret kai ottaa. Miksei muuta? No, tää on koulutarkennus. En tiedä mikä. Mikä toi on? Mikä toi on? What is that? What is that? Random brassora paitti vaan mun. Mikä tuo vähän leijuu vedessä, mutta ei siinä mitään. Se on vaan normi fysiikan lakeja kuule, hei.
On meillä campfire tänään. No siitä tää on jotain. Tää on sentään enemmän kuin tossa rakennuksessa, mikä tuo oli. Aika paljonkin itse asiassa sinne. Tässä aika paljonkin enemmän itse asiassa. Rautaa! En ikinä uskonut, että täältä voisi tuoda rautaa vaan. No! I'm gonna miss you. Really, really bad. I'm not going to miss you anymore. Mene jo ylös. Okei, ihan kiva. Saatiin vähän tavaraa. Esimerkiksi rautaa nyt just. No, taas joku Herobrine asia. Mä en oo muuten nähnyt Herobrine yhtään. En siis yhtään. En yhtään. Toi näyttää vähän creepyt, mut... Toi näyttää vähän creepyt, kyllä. Sitä rendertistan se. Haluaisin vaan nähdä, että onko tuo yhtään... ihana. Onks tuo yhtään mitään rakennuksia? No, ei. Mä pidän sen vaan 16, ettei nää videot rupee lagasottiin hulluun, niin sen takia mä pidän sen aina 16. Ajattelee vaan teidän parasta, eiks niin? Joo, just niin. Vampire. Tääkin näyttää vähän semi-creepy tää, mut no, miksei? Mennään vaan. Näkee Herobrinein paremmin, jos on creepy mun mielestä. Vähän joo on scary. Joo. Pikkusen on. Ihan oudon väristä, ei todellakaan. Ei mun kuule. Tää on ihan kiva biomen näköinen. Ihan kiva. Spruce Foresti. En oo hetken nähnyt normi. Just toi sanois. Meni kaikki hyvin, mut sit tuo joku random struktuuri vaan tohon. Mikä toi on? Toivotaan, että siellä on hyvää uuttia. Siis onko se tosissas? Toi vaan kattoo ihan turhaa jotain tämmöstä. Okei, ihan haista.
Joo, voisi opettaa tätä videon tähän, jatketaan ensi kerran episodi 1. Kiitos, että katsoitte. Peace!